No niin, nyt ollaan sitten Trial-kallioilla. Täällä on ihan sairaan liukasta nyt. Joku voi tunnistaa, että tästä meni Vantaan Enska-kisan siirtymä. Mennään. Täällä meillä on oikein kehittävää kivikkoa. Ja tossa on toi kiva kalliokinkama. Ajelin siitä viikolla trialilla ja on ajanut Enskallakin, mutta pikkusen kuivemmalla kelillä. Katsotaan, uskaltaisiko siitä tyrkkää nyt. Tuli. Liukkaampaa ei enää voi olla, että täällä on kyllä niin märkää ja liukasta, että hoijaa. Etujarru pitää jättää kyllä tästä pois kokonaan. No, se oli semmonen. Noniin. Nyt ollaan paikassa, joka on ristitty Kisakallio nimiseksi meidän Extreme Hebojen toimesta. Mä ajattelin, että jos koittais nyt ajaa ton kynnyksen, mikä tossa on, eli tuo on tommonen vähän yli metrinen, metri 10 senttiä korkea kynnys, joka jatkuu tommosena ylämäkenä. Tässä on juuria, mutaa, tää on liukas. Ja sen takia niin mä yritän ajaa tänne ilman kytkin tätä kynnäriä. Katsotaan onnistuuko. Silloin veto ei tässä katkee. Mä en joudu vedättämään tossa, eli veto ei katkee eikä joudu tekemään uutta liipasua. Vaan mä nostan nätisti keulan tohon, jos kaikki menee hyvin. Ja siitä se kiipee ylös. Tuo on inhottava tuo lätäkkö tuolla alhaalla. Siellä on jotain kiviä ja muita. Se tärskäyttää silleen, että tästä tuo pito tässä kalliolla ihan täysin. Katsotaan miten käy. Liukasta. Ei meinaa tostakaan päästä ylös.
se tuli. Ei silleen niin kuin mä ajattelin, mutta tuli. Ihan ok. Tää seuraava on hyvillekin kuskeille monesti tosi vaikea paikka. Mennään alas notkoon, siitä suoraan ylös tommonen seinämä. Siinä ei tarvi nostaa keulaa ollenkaan. Suurimmalla osalla jää paino taakse. Siitä on muistutuksena muun muassa tuo Kotari takalokasuoja tuolla. Katsotaan miten käy. Työn tuli. Nyt tultiin taas namipaikalle. Aika miehekäs kynnys. Korkeusero, mä oon 1,90 m pitkä. En mä tonne päälle näe. Tästä kun vähän kiipee, niin näkee mitä kivaa siellä on tommonen rako. Ja se rako voi aiheuttaa pieniä ongelmia. Siinä voi nimittäin etupillari voi tökkää tohon. Tai voi käydä niin kuin mulle kävi, jos ajaa väärää linjaa. Ekan kerran kun ajoin, niin mopo putosi tohon noin ja äijä oli katollaan tuolla stongan yli ja mopo kävi tyhjäkäyntiin tossa. Aika fitti paikka. Ja nyt on tosi liukasta. Kesäkuivalla mä ajan sen täältä sivusta vähän tonne vasemmalle kääntää, mutta koska tää on viisto tää kallio, niin siinä voi nyt käydä huonosti. Sen takia tuolta ja tästä suoraan ylös. Lähdetään koittaa, katsotaan miten käy. Ai niin, monelle on kertonut sitä, että minkälaista enduro oli 90-luvulla, niin täälläkin oli pätkä, niin, niin se oli kyllä, voidaan ehkä tämän päivän extremeksi tai joskus enduroksi luokitella. Se pätkä tuli tuolta alhaalta ja tästä nämä 2 viistoa kallioa ylös. Ne oli ihan kivoja nassarenkailla tai kovalla kumirenkaalla, jos tuohon tyrkkää, niin tää on inhottava tää lähestyminen. Toki on viisto joka suuntaan ja kiukas. Ai meni huonosti. Lähestyminen meni huonosti ja viime hetkellä taitiin tyrkkää sen kuitenkin. Tulihan se ihan hyvin sieltä. Tuli ehkä tarjottua vähän liikaa tai paino jäi taakse, mutta se on tosi ihan hyvä, kun siellä on se rako. Ei mitään hazardia kuitenkaan. Se oli semmonen. Noniin. Tässä on yksi tämmönen vantaalainen ihmeellisyys. Roskismetsässä. Tässä ei ole mitään lähellä. Joku, joka on tänne tuonut, niin on nähnyt kyllä vaivaa.
Katriinan tie on tuohon suuntaan muutamia satoja metrejä, ehkä 300 metriä. Tutka on tuolla suunnalla. Sinne tulee tie, mutta sinnekin on 200-300 metriä ja tosi vaikeat maastoa. Täällähän on jätteitä. Jollekin pullon kerran ei ole pari pulloakin. Tai tölkkiä. En tiedä miten nämä tyhjennysvuorot sitten jaetaan. Ja asianmukaiset piirrokset kyljessä tietysti. Kaikkea Vantaat löytyy. No niin, puhuttiin siitä 90-luvun endurosta. Tästä se pätkä meni ylös. Nythän toi on ihan niinku hard enduro. Siinä oli muutama trukkilava tuolla välissä, jonka jäänteitä näkyy täällä. Siinä on iritilää vähän, että saa pitoa. Jäänteitä näkyy täällä. 90-luvussa on näköjään vähän aikaa, kun ne on mädäntynyt jo kaikki. Mutta se oli normaali enduro silloin. Kesät, talvet. Kilpailussakin, mä en muista oliko toi pätkällä vai oliko se siirtymä. Mutta muistan ajaneeni kisaa tosta ylöskin. 99 varmaan. Tässä luontoäiti teki meille vähän palveluksen meille, eli kaatoi tosta ton puun, joka on pätkästy, mutta tää on pakko raivoa tää kanto pois. Tästähän saadaan niin miehekäs paikka, että tosta puhdasta kallioa. Hyvä smoothi nousu, pääsee hyppää ton kynnärin päälle tohon. Nyt meidän reitti tulee tuolta ylhäältä ton tukin suuntaisesti ja tosta tukin päästä käännetään tuolle hyllylle tonne. Ton nuolen mukaisesti. Nykästään tukki pois. Me ollaan yksi kesä jo veivattu, niin tehdään tähän uusia reittijuttuja. Jos jätkät on vaan samaa mieltä, että tää sopii. Tonne me saadaan kans ihan neitseellistä hyvää paikkaa. Täällä on hyviä kynnäreitä ja nousuja. Tosi makea mesta. Ja niin kuin näette, niin meillä on täällä purokin tosiaan, tai 20 puroa tämmöisellä kelillä. Aika paljon tullut vettä kyllä. Noin paljon solisee tällä hetkellä tuolta alas, niin harvoin keväälläkin on näin märkää tässä. Takas kisakalliolle. Unohdin esitellä tässä yhden vantaalaisen erikoisuuden. Eikös tää oo Pirellin medium solun pätkä? Onks jollain tullut niinku huomaamatta ulos tämmönen soluriekale? En ymmärrä. Mulla tulee mieleen yksi Mikko tästä, joka ajaa kyllä Vantaalla, treenailee täällä meidän kanssa, mutta sitten mä vaan mietin, että onko tää tullut niinku huomaamatta vai tietoisesti vai miten tää on tullut. Kiinnostaisi tietää tarina.